No niin, otetaan täältä vähän videota. Ja siinä on muuten kaksi semmoista perusikivappoa, hintavaatusuhteelta hyviä. Niin toinen on tämä Mikados Pintu by Zander. Tuolla on viime kaavella niin vajia jo 800 tuntia ohjeteltu, eikä mitään ongelmata. Ja tältä kaavelta sitten tosiaan niin on tämä yksi vapa, ja tämä on tämä Nihonto TT Zander. Mulla on itsellä tämä yksi osasena. Mutta tässä on myös kaksi osaa, että nämä kumpikin vapaat tässä, nämä on kaksi osaa siinä. Niin TT Zander, niin suora näin, tässä on kaksi semmoista perus. Aina kysellään näitä tämmöisiä, että mitkä on hyviä perusvapoja, niin tässä on. Ja varsinkin tämä TT Zander, niin se on yksi minun suosikkivapoista, Ikaakse. Niin niistä voi katella sieltä ja sitten laitetaan keskiviikko aamu asti, niin tuikattaa ilmaiset toimituskulut kaikkiin tilaksi. Ei ole mitään rajoituksia, että kampanjakoodilla pottu koira toimii se, ja se pitää vaan muistaa kirjoittaa sinne kampanjakoodikenttä, kun joku sanoo joskus, että ei ole suonut, niin silloin niitä ei tule, sitä ei kirjoita sinne, että järjestelmä antaa se automaattisesti sen ilmaisen toimituskulun, kun laittaa vaan sinne, muistaa sinne koodikenttä sen kirjoittaa tilailla. Mutta eipä tässä tämän kummosempia. Siellä on myös sitten tämmöisiäkin uusia jekikeloja on tullut kuin One 3. Creed. Siinä on tonninen jikikelo. Ja muita on muutama männy, niitä otettu kuin muutama varasto, mutta ne heti meni ja näin nikkästi. Mutta jatketellaan tämmöisillä eteenpäin.